Arvoisa puhemies, ärade talman! Kauan on kärsitty vilua ja nälkää. Näinä aikoina sen ei enää pitäisi olla mahdollista, mutta kyllä se vaan on. Tulevana talvena etukäteen varoitettu sähkökatkoista. Ja jatkossa meillä voi olla pulaa myös ruoasta, jos emme nyt ala toimia kotimaisen maatalouden ja ruoan omavaraisuuden puolesta. Euroopassa on käynnissä sota. Ja mitä jos tapahtuisi niin, että se laajenisi Itämerelle? Suomi on täysin riippuvainen Itämerestä, merenkuljetuksista ja rahtilaivoista. Jos Itämeren kuljetukset vaarantuvat, Suomesta tulee yksinäinen saari ja saarella tulee nälkä ja vilu. Jos emme huolehdi riittävästä ruoasta ja sähkön omavaraisuudesta. Ja tämä vihervasemmistolainen hallitus kehtaa käydä keskinäistä kauppaa siitä, pitääkö kotimaista maataloutta ja sen omavaraisuutta tukea. Täällä kaikki kehuvat ja pitää tukea. Puhutaan 100 miljoonasta, puhutaan 300 miljoonasta, mutta mitään päätöksiä ei saada aikaiseksi. Ja liian keskittynyt kauppa on käyttänyt tilannetta hyväkseen. Kauppa tekee ennätysvoittoa, alueelliset ja paikalliset yrittäjät toimivat ketjussa ja käyttävät häikäilemättömästi neuvotteluasemaansa ilman, että siihen pystyy puuttumaan. Ne ovat kaikkia omia yrityksiä, joille kuluttajavirasto on antanut luvan toimia kartellina, joka on laissa kielletty. Tuottajat eivät kuitenkaan pysty näin toimimaan, vaan siitä seuraisi niille syytöksiä kartellista ja monopolista. Lisäksi Suomen kauppatase on jo nyt 10 miljardia alijäämäinen, eli ostamme ulkomailta enemmän tavaraa kuin myymme, eli meillä ei ole edes varaa enää lisätä ruoan tuotantoa ja tuontia. Arvoisa puhemies, ärade talman, kotimaisen maatalouden kustannuskriisi vaatii nopeita toimenpiteitä ja vastuunkantoa. Se vaatii vastuunkantoa niin hallitukselta, teollisuudelta, kaupalta ja se vaatii vastuusta myös kuluttajalta. On aivan käsittämätöntä, että keskusta istuu hallituksessa ja kotimainen maatalous on historiansa pahimmassa kriisissä. Ja tilanne maailmassa on sellainen, että meidän pitäisi pyrkiä 100-prosenttiseen omavaraisuuteen kotimaisessa ruoassa. Hallituksen vastuulla on vaikuttaa EU-maatalouspolitiikkaan niin, että täysin omavarainen ruoantuotanto on edes mahdollista. Kotimaisessa maatalouspolitiikassa tukia pitää kohdistaa niihin tuottajiin, jotka aidosti kehittävät toimintaansa. Mutta hallitus ei näytä ymmärtävän maataloustuottajien tilannetta ollenkaan. Lannoitteet maksavat enemmän kuin viljasta saa hintaa. Polttoöljy on kallistunut lähes 70% ja sähkön hintaa voi tulevana talvena vaan arvailla. Eli tuottajan inflaatio on paljon korkeampi kuin muilla. Ruoan ja lannoitteiden arvonlisäveroa pitäisi laskea. Ruoan arvonlisävero on 14%, sen voi hyvin laskea 10%. Sähkölaskuissa viljelijöitä pitäisi tukea rahallisesti suoraan, kun sähköhinta nousee esimerkiksi yli 25 sentin kilowattitunnilta. Ja nämä, jos mitkä, ovat hallituksen vastuulla. Tuntuu käsittämättömältä, että kotimaiset maatilat kituvat, vaikka tuottajilla on omistusta ja puhevaltaa elintarviketeollisuudessa. Arvoisa puhemies, ärade talman. Ruokakauppa on Suomessa aivan liian keskittynyttä. Kilpailu puuttuu. Kesko ja S-ryhmä määräävät tahdin, eikä siinä saksalainen Lidl-markkinaosuus riitä muuttamaan menoa. Ruoan hinta nousee, tuottajat ovat vaikeuksissa, mutta kauppa tekee ennätystuloksia. Ei se näin voi mennä. Eli kysymys kuuluu, mikä on kaupan vastuu siitä, että meillä jatkossakin on varaa tuottaa kotimaista ruokaa ja kuluttajilla on varaa ostaa sitä. On niin tuottajien, teollisuuden kuin kaupan etujen mukaista ja vastuullista, että suomalaiset pystyvät tuottamaan ja ostamaan kotimaista ruokaa ja sitä kautta omavaraisuus säilyy. Arvoisa puhemies, ärade talman. Suomalaiset syövät 80-prosenttisesti kotimaisia elintarvikkeita ja huoltovarmuuden kannalta luku on pidettävä vähintään siinä. Siihen voimme kaikki vaikuttaa, kun käymme ruokakaupassa.
vaadi ja osta kotimaista ruokaa. Se on huoltovarmuutta, johon jokainen meistä voi vaikuttaa. Siksi kannatan kristillisten välikysymystä. Ministeri Kurvinen, 3 minuuttia.